huomio kiinnittyy naurulokkien parissa kuljeskelevaan kahlaajaan. Pitkä, ylöspäin kaartuvalta näyttävä nokka. Ei kurppien selkäkuviota. Siipien avautuessa paljastuu vaalea, tummakärkinen siipi ilman pitkittäiskuviota. Punakuiri ei juuri kevätmuutolla täällä sisämaassa keskisessä Suomessa näyttäydy. Tämäkin yksinäinen punakuirinaaras on harhautunut tänne lyöttäydyttyään töyhtöhyyppien joukkoon. Ajankohtakin on ihan liian aikainen, huhtikuun loppupuoli. Lennossa voi kaukaankin havaita selän valkean sukkulamuoron huonommallakin kiikarilla. Kyllä sen täytyy punakuiri olla, ja onhan se. Nyt eletään jo syyskuun loppuun. Tämä sekalainen seurakunta on ilmeisesti säästynyt metsämiehen hauleilta tunnistamisongelmien vuoksi. Nuori punakuiri on saapunut ihmettelemään sorsastajien houkutussorsaa. No, kyllä sitä tietysti hieman säikkyy, kun kumiankka alkaa yhtäkkiä elää. Talvi painaa päälle, ja tälläkin nuorukaisella on koko lailla paljon matkaa vielä talvehtimisalueelleen Afrikan rannikoille. Näistä siipisulkien kärjistä tunnistaa linnun nuoreksi. Sillä on vielä näkyvissä poikassulkia, jotka sahalaita kuvioisena erottuvat aikuisen punakuirin vastaavista. Tällä nokalla löytyy nekin herkkupalat, jotka jäävät monilta muilta kahlaajilta saavuttamatta. Tämä kiikkalainen joen uoma taitaa olla viimeinen tankkauspaikka. Kiire alkaa jo olla. Punakuiria ei lähempää katsoen oikein voi sekoittaa muihin suomalaisiin lajeihin tuon punaista sisältävän ylöspäin kaarevan nokkansa vuoksi. Valkoviklo voisi olla yksi erehdystä aiheuttava, mutta sillä nokassa ei punaista ole. Mustapyrstökuirista punakuiri eroaa selvästi viiruisemman hapituksen vuoksi. Pyrstönsä kun punakuiri näyttää, niin epäilyt loppuvat kuirien keskinäisen määrittämisen suhteen. Punakuirin pyrstö on raidallinen ja mustapyrstökuirin pyrstö on, kas kummaa, musta.